Helmannin tontti Aninkaistenmäellä. Täältä sinkosi se ensimmäinen kipinä, josta roihahti alkuunsa Pohjoismaiden suurin kaupunkipalo. Turku on palannut ainakin 31 kertaa, mutta kun puhumme Turun palosta, puhumme viimeisestä, tuhoisimmasta. Syyskuun 4. iltana 1827 syttyneestä, miltei vuorokauden riehuneesta, nopeasti edenneestä palosta, joka poltti 3/4 kaupungista ja teki suuresta osasta turkulaisia kodittomia. Mistä lensi ensimmäinen kipinä? Syyllinen ei ollut kauppias Helmannin vauraan talon palvelustyttö Maria Vass, vaikka sitkeät huhut ovat tehneet hänestä traagisen osan turkulaista mytologiaa. Palo sai alkunsa, kun naapuritalon piipusta sinkoutui kipinä Helmannin vintille varastoidun heinän sekaan. Mistä talosta? Sitä tuskin saamme koskaan tietää. Kesä 1827 oli ollut kuiva ja sateeton. Kaupungin kadut olivat kapeita, talot puusta, katot lautaa ja turvetta. Ilta myöhään nousi myrskyävä tuuli. Liekkien oli helppo levitä vauhdilla Aninkaistenmäen talosta toiseen. Palon sammuttajat olivat vähissä, paloruiskut myös. Keisarillinen Turun akatemia oli vielä tauolla, monet opiskelijat toisaalla. Turkulaiset kauppiaat taas olivat markkinoilla Tampereella. Sammutustyöhön ryhdyttiin kyllä nopeasti, mutta äkäisenä levinnyt tuli saartoi sammuttajat. He pakenivat pelastamaan omaisuutensa. Palokalusto katosi liekkeihin. Yhä voimistuva myrskytuuli puski liekkejä Aninkaistenmäeltä nopeasti yhä alemmas kohti keskustaa. Raatihuoneen ja tuomiokirkon kellot soivat palovaroitusta kansalle. Turun palon yön kerrotaan olleen kuin kirkas päivä. Lähipitäjien asukkaatkin näkivät liekkien hehkun alkusyksyn yötaivasta vasten. Tulta kauhuissaan pakenevat kaupunkilaiset tukeutuivat yhteen pelastukseen. Liekit pysähtyisivät Aurajoen rantaan. Niiden täytyisi pysähtyä Aurajoen rantaan. Mutta ennen puolta yötä kekeleet sinkoutuivat joen yli Turun Akatemian rehtorin professori Hellströmin taloon. Turun Akatemiatalon paloruisku oli mitätön taistelussa tulta vastaan. Turun palo oli myös suuri akateeminen tragedia. Tuli vei mukanaan Turun Akatemiatalon ja sen mittavan arvokkaan kirjaston, miltei kaikki Suomen keskiaikaiset kirjalliset lähteet. Lieskojen vallassa oli myös tuomiokirkon katto. Kirkon kello kumahti viimeisen kerran aamu 3. Sitten torni romahti liekkeihin. Tuli raivosi nyt joen molemmin puolin. Onneksi molemmin puolin jokea myös pelastui rakennuksia. Aurajoen itäpuolella tulelta selvisi esimerkiksi Tähtitorni Vartiovuoren korkeuksissa. Länsipuolella Quenselin talo, nykyinen apteekkimuseo. Maaherran kanslia selvisi vähäisin vahingoin, mutta Aurajoen rannassa sijainnut maaherran virkatalo paloi pahoin. Maaherra Erik Walleniuksen maine kärsi myös. Hänen syytettiin laiminlyöneen velvollisuutensa johtaa sammutustöitä. Vahingoittumattomien joukossa selvisi Turun seurahuone, nykyinen kaupungin talo, kiitos pelti- ja tiilikattonsa. Palon jälkeisinä päivinä seurahuone ravitsi kodittomia kaupunkilaisia ja tarjosi katon niin ikään kodittomiksi jääneille maistraatille ja Kämneerin oikeudelle. Kansainvälisiin otsikoihin nousseessa Turun palossa 27 ihmistä menetti henkensä, yli 11 000 kotinsa. Tuli vei yli 2500 rakennusta. Tänä päivänä Vartiovuorella seisoo Luostarinmäki, palosta kokonaan selvinnyt puutaloalue, samanlaisena kuin 2 vuosisataa sitten. Tarinoissa Turun palo kipinöi yhä.